se on suuren kisvän luokka. Tommi! Se saa olla 6-4 vissiin. Nyt pahaa mieltä, Tommi. Naisten purppuranoskeen mustivan sarjan avoimen bronssia tänään vaihtivat Laura Rättyä Jyväskylän Fight Club ja Elina Tonen Jyväskylän Fight Club. Sitten Tommi, tarjot vaan vähän pahaa mieltä. Hopeaa tässä naisten avoimessarjassa sai tänään Kaisa Ylipaunu, GP10 Helsinki. Ja kultaa voittaa Elvira Karppinen, Nämömaa-tiim 300. Täytyy Karihtala olla muutakin kuin henkisesti raskas. Älä viitti, Tommi hyvä amatööri. 6 minuuttia. Nyt auki. Hyvin menee. Ohi vaan. Just näin. Just näin. Vähän pressure. Pressure. Ja tässä myös Elvira pokkaa siis 300 euroa. Tuu ohi sieltä vaan. Matkastipendiä käyttäväkseen ensi. Tai seuraavan kalenterivuoden aikana Palomiinsa saanut kisoihin. Ja Raiko Taploi, näille on maailman mitalisteille. Just näin, nyt tulet vaan sieltä. Ja sitten jaetaan miesten ruskea mustavyösarjan avoimen mitalit. Tommi, koita vaikka vähän... Bronssille tässä sarjassa tulivat Riku Apolahti, Lahden Kentai ja Tuomas Simola, Lahden Kentai. Mene vaan! Kunnon paine siihen. Hae se oma ohitus sieltä, Uweranderi. Hyvä! Tule ohi vaan! Riku Hapulahti, missä olet? Tommi, 4 jäljellä. 0-0. Sä oot vahvempi, Tommi. Just. Oi, nyt on hyvä paine. Tulee selkään kohtia, jos se saa tuon käden pois. Joo, pääsee. Älä päästä selkään. Riku Hapulahti. Bronssi podiumille. Tommi, kiusaa ranteita vähän. Ai se on Uweranderi sieltä. Tommi, 2,5 minuuttia jäljellä 0-0 tilanne. No niin, astu yli sieltä sitten. Hyvä. Et lopeta ennen kuin
Loistava. Sarjassa saa Riku Uroliin, uuden kamppailuurheilun keskus. Hyvä Tommi. Hyvä Tommi.